Okei. Noniin, näytä. Ja lähde kävelee vaan. Äijällä on vessus mökki, hä? Pom, pom, pom. Tässä ei oo kyllä yhtään ujostautu noita simpuloitten kanssa. Tervetuloa uuden videon pariin! Tänään on spessupäivä. Mä oon menossa mun ekaan gillamatsiin. Meillä on ihan sairaan kova vastustaja tänään vastassa. Joten tänään on iso päivä. Te näette mun käden? Se tärisee. Tänään mun pitää todistaa mun kaikki paskapuheet, mitä mä oon puhunut jengille. Mä en malta venaa. Mä oon pitkään venannut, että mä pääsen pelaamaan ja pääsen puhumaan tästä. Eli tänä vuonna mä tuun pelaa gillas. Tästä tulee hauskaa. Ennen kuin me lähdetään videon pariin, niin sama juttu kuin aina. Subscribe! Ja kommentoi jotain kivaa ja käy seuraa mun IG Babyface Backs ja mun TikTokki Baka Flame. Mut nyt mä laitan kammat kasaan ja lähdetään kentälle. Ai Ibo, tänään pelipäivä. Tänään on matsipäivä, Baka debyytti, mitä ei? Jaa, oot sä valmis? Mä oon pelannut jo, mut uskot että sä teet maali tänään? Broidi mun pitää tehdä. Kuuntele, mä oon laidas. Joo. Missä päin sä pelaat? Keskellä. Keskellä, bum. Okei. Mä laidas, mä lähden ylös. Joo, mä oon alha Joo. Tiputat mulle pallon. Joo. Lähet ylös, veli, tänään mä assistaan sua. Tänään sä assistaan. Tänään mä assistaan. Okei, me puhutaan tää todeksi tänään. Mut kuuntele, mä oon longshot äijä myös. Ei, kuuntele. Mä vannon, mun jalka puhuu. Kuuntele. Mun jalka puhuu. Mä haluun nähdä sit ton. Okei, mä näytän. Koska tätä jengi ei vedä tuolta päin. Joo, mä vedän. Villas jengi ei vedä. Niin oot sä se äijä, mä vedän. Kattokaa tätä areenaa, broidi. Iba. Tää on ollut mun unelma pelaa. Joo, mä vannan niin mäkin pienen poikan, kun oli täällä. Meillä oli harkatain tossa Saharalla. Nyt mä Bolt Areenalla, veli, Tää on iso kenttä, Iba. Ei se oo siistiä. Okei. Noniin, näytä. Ja lähde kävelee vaan. Vähän uutta vitun leijä gilla paitaa. Akim, näytä. Näistä tuli hemo kuuma. Mitkä lämpöpaidat näin? Se on lämpää, eikö sulla pitäkin tulla lämmin, broidi? Jason, äijä hois. Kyllä. Eikö tää äijä suunnittelema? No ei yhdessä. Yhdessä, tää kollabi. Tietääks jengi, mistä tää fontti on? Tää on Suomen vanha legendaarinen vientituote Nokia. Mä en tiedä, oliko sä Joo, mä huomasin. Sairas. Later. Eka matsi takan, me hävittiin 4-1. Oli lähellä, mutta toka puoli aika. Goddamn, Iba, mitä kävi, broidi? Sairas peli, eka puoli aika, 1-1, toka puoli aika. Unohdetaan toka puoli aika. Me lähdetään paitoon. Joo, me lähdetään paitoon. Fiilikset matsista. No kyllähän harmittaa aina. Häviö, no can do. Ei ole Life is 2 life. osmopakettia kädessä. Joo, mut harmittaa häviö. Ei maahan mitään. Yksi nilkka jää kentälle, mut nyt alkaa 1,5 kuukauden tauko, niin kerkee lepää. Miksi 1,5 kuukauden tauko? Äijä on fakeis. Ai fuck. Sä pääsit nyt vasta makuun ja nyt jo tauolle. Älä! Sä voit mennä puhua coachin kanssa. Ei mä oon ihan kujaa. Siis mikä 1,5 kuukauden tauko? Onko tässä 1,5 kuukauden tauko vai nyt? 1,5 vuoden. 1,5 vuoden? Mä en jää. Nyt riittää. Nyt riittää, ei vittu. Eka peli pelattu. Me ei nyt ihan voitettu, mut lähellä oli. Ai sä oot jo siinä. Mä hyppään eteen. Joo Luke, meidän pitää lähteä. Multa kysyttiin, että milloin tulee uut musaa, mä sanoin huomenna. Se on 3 viikkoa. Oikeesti. Mulla tulee huomenna. Tässä on kiire, ehtiiks putkeen näin nopea? Ehtiiks putkeen, jos mä haluan droppaa huomenna? Ei, joo. Nähdään bro, nähdään. Kiitos matsista, kiitos päivästä. Subscribe nyt mun tilille, yes. Yksi tiimi kerrallaan. Joo. Anna noin punaiset. Joo. Me pelataan samaan päähän, okei? Niin me heitetään vuorotellen. Aivan. Eli sillä vikalla on vaan väliin. Joo, mutta sanotaan, että mulla olisi tälleen, sit mä saan 6. Hai, okei, bet. Helppo peli. Se oli vittu ääs. Kato! Kattokaa, te näette mihin mä menin. Kato, eka kerta. Broidi, kato! Tää ei tarvii ne reunat, tietääks te niinku keilauksen? Yes! Voitto tuli kotiin. Kyllä. Häh? Se on 3-0. Ja miten tää toimii? Eiks 3-0 kuulostaa voitolta ainakin mulle? Okei.
Kiitos! Opeta! Vitu räkis! Weshveli! Sä heilutit tätä kertaa! Väärä. Väärä, ota pois. Ei väärä, se otti sen pois. Okei, tässä on vielä yksi. 8-3. Yes, voitko? Oot sä edes? Oon, kyllä olen. Sä oot edes. Mä oon edes. Kato. 8-6. Jirko! No mitä? Mä hävisin. No hävisit. You know who the fucking guy is? You know. Hei kuuntele, tää oli mun eka kerta tätä peliä. Musta tuntuu, että oli vähän Me tultiin koko jengin kanssa Fat Tonys. Broidi, tää on smoothi tää mesta. Siinä on vähän dartsia. Tässä on tää peli. Kohta tulee pizzaa. Tänään on hyvä päivä. God damn. Tervetuloa. Uusi päivä. Tänään on ollut semmonen päivä, että mä oon vaan puhunut puhelimessa bokserit jalassa himassa koko päivän. Kello on nyt 14.16. Tänään pitää kuvata ihan kaikkea. Sitten joskus on semmosia päiviä, kun mä vaan säädän. Tänään säädetään. Hyvä päivä. Kello on 14.16. Mä oon syönyt tänään yhden karkin. Nyt kun meillä lopetti tää kokki kesän ajaksi, siis mä tajusin, että mä en osaa enää syödä. Mä en niinku tiedä, mitä mun kuuluis syödä. Tää on ihan hito hankalaa, hei, kaverit. Mä en pysty elämään ilman tätä kokkia enää. No niin, nyt me ollaan täällä, me kuvataan tämmöstä kortsuvideoa. Okei, nyt kuvataan, joo. Bang! Tän nimi on Bang. Bang. Joo. Hei. Bang kortsut nykyään kiekossa. Wow. Mun video on valmis ja nyt on Emilin videon vuoro. Bonbon, sweet like a bonbon. They call me Maruda Fatty. Pretty face me way she Mary, but I want to shake like a honey. Yeah. Tiedätkö se kaikki junnut sanoo nykyään nähtiin? Jos sä oot joku junnu, niin voit sä kommentoida tähän videoon, että onks tää niinku, pitääkö tää paikkansa? Kun me oltiin tuolla Oshe-kiertoilla, mä huomasin, että legit kaikki junnut sanoo nähtiin. Nähä on long gone. Eli mikä tän biisin nimi on? Kansallisaare. Tää näyttää ihan hullulta. Milloin tää tulee? Tää tulee 26. Olga Fiat Mirella Kansallisaare. Menkää ihan vähän sinne päin, niin mä pääkään pakapäässä kuvaa vlogiin. Mitä vittu, mä oon täällä töissä. Hei, sori, anteeksi. Mä tulin kuvaa vlogia tähän. Joo, hei, voitko, mä vähän kuiskasin, että voit sä. Ja silleen vielä, okei. Hei, Let's go for it. Yeah. Näitte, se video, mitä me oltiin äsken kuvaamassa, on valmis. Näin nopea. Homma toimii. Karavaani kulkee, kyllä. Joo, vaka. No, mitä ei? Voit sun heittää? Heittää. Joo, mutta tarvit. Mulla menee joku kikepää jo samalla. Let's go honest. Joo, saat härkä. Joo. Äijä, sä olet tarvinnut enemmän. Okei, nää tekstit ei oo hyvät. Muutetaan hauska. Nyt mä katson mun aikaisemman vlogin ja menen nukkumaan. Huomenna on hauska päivä. Mennään Chimen mökille. AKL:n keikkaan. Ja vaikka kaikkea muuta. Moikka. Nähdään huomenna. Hyvää huomenta. Tänään vähän erilainen aamu. Täällä on Ylen kulttuurikoktail tekemässä juttua meidän himassa olevasta taideteoksesta. Moi, tervetuloa. Eat like a bonbon, yeah, making bonbon. They call me Maru with a fatty. Shake my batty. London meni inä, Broidi, mikä kelli? Sitten me mennään Jimen mökille. Sen pitäis olla jossain täällä. Eli Jimmy hommas mökin West Endistä. Nyt me ollaan menossa sinne ja joku Hesarin toimittaja on tulossa tekee jotain juttua. Tästä tulee hauskaa. Mä oon kerran ja aikaisemmin käynyt tuolla Jimen mökillä, mutta se oli talveli ja hitto meillä oli kylmä, bro. Sen mä sanon.
Siis tää on vähän sketchin näköinen tää sun vene. Tää on jotenkin vähän riskin tuntunen. Ollaan ulapaalla. Äijällä on vessus mökki, häh? Joo, chilli. Tiedättekö te, jotkut ne vaan pärjää, Mun toinen vene on tuolla. Joo, niin sulla on joku jahti tuolla vai? Okei, niin toi on Jimen, mut me ollaan tällä kertaa täällä, koska tiedätkö, sun pitää muistaa mistä tuut. Humble beginnings. Joo, välillä pitää hamplaa. Joo. Swiping cousins, Jack and chips. Yeah. Sorry, rocket chips. Hey. You know. My pocket's getting Bigger, my biggest nigga. But I can't sleep through the night. Can't sleep through the night. It don't know how in my mind tonight. Tää on kyllä aika leijä tämmönen mökkihuppari. Onko? Onks mökkinen? Meillä on aina mökillä messissä kuvaa. Siis kohta me grillataan. Robba on pistänyt jättikatkarapuja marinaadiin. Milloin sä laitat ne? Eilen illalla. 0. Otin ne pois jääkaapista 8.45. Joo. Ollut siellä 11 tuntia 45 minuuttia marinoitumassa ihanassa. Itse asiassa en sano. Koot selviää. Kyllä vatta kurnii kyllä. Ja sitten täällä on siis, meillä on myös Katalonian Carloksia. Jengi tietää, jotka tietää. Moriens. Kapeni. Mutta kyllä silläkin on joku tommonen Akuankka-type nimi. Eikö se ole kun Akuankka? Joo, Akuankka. Joo. Katalonian Carlos. Huhhuh. Siis nyt on kyllä maukas rivi tossa noin. God damn. Tiedätkö mitä mä chillaan tällä hetkellä? Niin mä chillaan ihan laittoman hyvin. Tänään on ollut ihan liian hyvä päivä. Yleensä mulla ei kestä näin kauan avaa tää. Mut tää on vähän kuuma. Ei sä Okei, fuck it man. Mä en jaksa enää. Onko hyvä? Ihan kipeä. Toi marinaadi hittaa eri tavalla. Tuliks meille aurinko just kun me aletaan syömään? Lopeta. Sairas. Saaks käydä kimppuun? Saa. Kattokaa mitä ärkköä meillä on täällä. Tää on kesäkuun eka makkara. On rapea. Aihisen kape. Kiitos. Katsi testaa nää kape aihisen. Vähän parempi chorizo. Pirun hyvä. Himas nopea fit change. Ja sitten mennään kattoo AKL:n keikkaa. Tänään mulla on päällä Stussilasi, VL Skull Cap, Movalola Bomberi, Vainin huppari, VL housut ja Palaseex Nike, Air Max Femma. Kipeä fit. Siis mä en melkein päässyt sisään, noin luulen, että mä oon alaikäinen. God damn broidit. Ehkä munkin pitää kasvattaa parta kohta. Täällä on jengi. Moi! Moi frendi. Venakkaa, annakaa laittaa tänään päkkiin rupeen. Ootaks te frendejä? Oot sä ikin nähnyt tossa maailman päällä? Allas, onks meidän frendi tää? Joku oli käynyt siinä saunassa. Tuolla on sauna ylhäällä. Tää mesta on packed. Tää äijä veti kaksi päivää putkeen alla Seapool packed. Come on man. Okei, AKL:n keikka done. Oli sairas keikka. Kaunista taivasta. Niin on. Te näette tuolla venaa. Tuolla AKL-fanit vielä venaamassa. Sinäkin porukka. Kyllä se on se äijä. Näettekö tuon silleen jonon faneja tossa bäkkärin takana? Jengi vielä jonottaa kiltisti. Joo, jengi jonottaa vielä. Siis suomalaiset on kyllä hyvä käytöksi siinä. Sitten pakollinen foorumin Mäkki vielä. Nyt mulla on sairas tilaus, kattokaa. Tää on niinku... Mä en tiennyt, että Mäkkiin oli tullut takas tää Chicken Nacho El Maco. Se on sama asia kuin Nacho Polo Junior Broidit. Toi on ihan sairas. Ihan sairas sale. Oi, tää päivä oli tässä. Minä, McDonald's, himaan ja huomenna meillä on aikainen aamu. Huomenna on FTA Vintagessa Pitun Leija X Olga Bämä Pop-up. Meidän pitää olla siellä kybältä aamulla. Ovet aukeaa 11, pitää settaa meistä valmiiksi kaikkea. We got some shit to do. Uusi päivä, sama fitti. Tänään on VLX Olga Bämä Pop-up FTA Vintagelle. Me ollaan just menossa sinne laittaa se mesta valmiiksi. Nähdään kohta. Me ollaan täällä FTA Vintage. Shoutout FTA Vintage, että me saatiin pitää täällä pop-up.
Musta tuntuu, että täältä mä vieläkin. Tää on niinku ainoita stadikauppoja, missä on silleen, että jos mä oikeesti haluan ostaa jotain, tää on se mesta, mihin mä tuun. Stadista on niin vaikea löytää rehellisesti jotain ostettavaa. Se on silleen FTA Vine tai Beam Hill. Legit. Okei, Bämä pop-up valmiina. Okei, Bämä pop-up homma kulkee. Siellä näkyy Bämät rivissä. Nyt meitsi lähtee nopea salille, sit Areksen keikka Marimekko kaupan katolla. Ihan sairas juttu. Siis onks kukaan ennen heittänyt Marimekko kaupan päällä keikkaa? Sairas juttu. Ihan kipeä. Marimekko mun päällä, mut mä en oo... Mitä? Ei ihan sairas. Mitä? Tää on niinku, tietsä, tää on ihan sairas juttu. Ei tää tuolla ketään. No ei niin, mutta tää on leijä juttu. Tää on niinku vaan leijä. No, tää on aika ruhtinaallinen spotti. Siis täällä on jengi. Oli zero. Mun yhteistyöt on oma vero. Mulle mitään. Veri mun pitää. Kyllä tää painaa. Venä, känny buumaa tällä hetkellä. Näette. Pam. Tällä hetkellä myös Olga VL-droppi menos ja pommat liikkuu. Koko ajan uusia tilauksia. God damn, life is beautiful, man. Nyt mä oon nopea kampis käymässä. Mä kävin himas vaihtaa kledjut, nyt me ollaan kampis. Mitäkään täällä tapahtuu? Täällä on ihan hemojono. Onks toi 3 vai 4 toi sun kamera? Siis mitä sä nyt selität? Joo, mä tiedän, teillä on 4. Siis nää on osannut ne... Joo. Hei, nyt syödään. Tää, me ollaan taas täällä. Lempispotti, Rogue Rouge. Kattokaa tää herkku. Ja sieltä tuli talon lonkero. Mikä ajoitus? Yes, kiitos. Ilkeä setä. Mitä kuulit? Sitten vähän skagenia ja briossia. Tää on niin hyvää, vaikka mä syönkin tätä vähän törkyisesti. Siis tää on niin älyttömän näköinen. Tässä ei oo kyllä yhtään ujosteltu noita simppukoitten kanssa. Nyt me syödään. Nähdään joku toinen päivä. Tässä me ollaan nyt, tänään me kuvataan podin jaksot Swoopin kanssa, on heittänyt motherfucking cameraman. Hello to the motherfucking cameraman. Ja sit mä menen toimistolle toiskuvaksi Tamiran kanssa. Boom! Tänään eka kuvaus me kuvataan tämmöstä uutta terapiasarjaa. Hankit sä hanskat? Mä tiesin, et sä unohdat, ei haittaa. Mun piti hakea semmoset Roadman-hanskat, mut mä unohin. Ja Amira tiesi, että mä unohin. Mä oon vitun räkis. Äijä, mä toivon, että tää siivouskaapissa on. Joo, kattokaa tätä mikkisetapia. Sairas. No niin, Yo, hello YouTube. Tässä on mun ensimmäinen päivä. Mä just ostin vitun leijan. Ja tässä on mun ensimmäinen toimistopäivä. Täällä meillä on meidän uudet designit. Mä kelasin testa-aikaa. Jengi sanoi mulle, että voidaanko me testaa suhun näitä juttuja, mutta mä olin, että ei missään nimessä, mä hommasin näille Nalle. Kato, tässä on Nalle. Testattiin siihen tää uusi teepaita. Tässä meillä on meidän toimisto. Tientää Swoop sanoi jotain häröä, teki jotain häröä. Mä en kanna vastuuta, okei? Okei. Yksi päällä yksi. Noin. Okei. Me vaan poistutaan. Okei, siis me kuvataan. Okei, toi oli hyvä. Sitten toinen. Sitten me tehdään toinen. Sanokaa moi mun kanavalle. Mun Näetkö miten sä tapoit muun? Käännä kameraa. No me jatkaa mun vlogi, veli. No niin, nyt me tultiin Mäkkiin.
Tänään me haetaan Lamin Jamal mukit. Tänään mukit, ota mukit. Jos joku teistä saa Lamin, mä vannan mä otan. Amira, ei saa valittaa. Vakaa. Ei saa valittaa. Saat mulle vilkaa Lamin Jamal mukin. N-Y-T, nyt! Lamin Jamal! Ei, Mitä vittu mä haluun tänne? Mikä vittu? Anna mä katon. Hei! Lamin Jamal, Lamin Jamal. They call me model with a fatty. Your face in the waist in the addy. Kelaa tää, jos nää tulis blokeille, bro. Oh my god, mä flippaisin. Muuten tää kohta nyt. Eiks sä oo sairas? Okei, tää hittas vähän. Kuuntele mitä se sanoo tässä. On ihan hyvä, mut... Come on, man! Hä? Ootteks te valmiit? Blockfest! Loppuillan mä tein vähän duunia, mä just pesin kasvot. Mua ärsyttää, mulla tulee lisää finnejä nytten. Oikeesti mä vittu kamppailen tän kanssa, mä en jaksa. Mulla oli antibiootit mulla oli antibiootit finnejä varten. Sitten mä lopetin ne ja nyt nää on takas. Mä oon ihan liian vanha harrastamaan aknea. Hyvää yötä ja nähdään huomenna. Moikka. Hyvää huomenta. Täällä sataa muuten ihan huolella. Onneksi me tilattiin just uusi bulkki näitä sadetakkeja, koska nää menee kuumille kiville. Veikkaat sä aina hiuksia tolleen? Mikä tää uusi juttu on? Tää on uusi tyyli. Heti näyttää freshiltä. Mä oon pahoillani teille, että mä näytin vähän tuhnuselta tämän koko alkuvlogin. Nyt sun pitäis aloittaa uudestaan. Legit. Sharpshooter. Kattokaa, nyt on letti mintis. Mulla ei ikinä ollut näin freshit hiuksia. Ja mikä toi on? Miten mä saan mun hiuksista tämmösen? 81 Ocean Powder Texture Spray. Oikeesti? Joo, tossa. Sitten mä pyörittelen tälleen. Sairas, kiitos vaan. Mä kävin vetämään nopean treenin tossa välissä. Ja nyt mennään käymään Niko Saarisen PR-tapahtumassa Espresso Housessa. Sillä on tulossa kuulemma oma juoma, ihan sairasta. Nyt mä tarvin kyllä yhden tommosen. Tänään selvitään miltä Niko Saarinen maistuu. Bitch please frappino. Ei herra jumala mitä herkkuja täällä on. Nyt tasteista me maistaa miltä Niko Saarinen maistuu. Joo veli. Joo veli. Haluatko maistaa aika? Muuttuu vaan auringonpaiste. Se on hyvä. Aika makea. Aika tykki, mut hyvä. Joo, tää on aika sille freak show. Tää on tosi hyvä. Hei, kiitos kaikille, jotka katsoi taas tän uuden videon. Kesällä on tulossa sikan uusia videoita ja toivottavasti viihdytte ja katsotte. Mulle aina voi laittaa ehdotuksia, että minkälaisia videoita te haluaisitte nähdä. Mutta pitämättä puhetta subscribea nyt ja kommentoi jotain kivaa. Nähdään.